Moi. Tulit säkin kuvauksiin? Joo, tulin. Moi. Apua. Tää on ihan sairaan pelottavaa. Nyt kun katsoo, niin ihan kuin peiliin kattois. Niin, no tavallaan joo. Minkähän takia meille on laitettu näin samanlaiset vaatteet? Enpä tiedä yhtään tästä mitään, mutta tiedätkö, tää saattaa olla joku semmonen identtiset kaksoset tyylinen juttu. Koska jos mä kattoisin meitä kahta kadulla, niin mä saleen miettisin, että noi kaksi, ne on identtisiä kaksosia. No niin, moi. Moi. Te näytettekin ihan täydellisiltä. Kiitos. Eli otetaan nyt ensin ennen kuva ja sitten jälkeen kuva. Niin justi, eli me ollaan niinku sama henkilö. Okei. Joo, siis ennen ja jälkeen tän Miracle Body Creamin käyttöä. Niin just, okei, no mutta tää onkin ihan selvä. Okei, siis se on sulle okei. Mä luulin, että tästä tulee tosi kiusallista, mutta se on hienoa, miten hienosti sä hyvällä asenteella suhtaudut tähän asiaan. Vaikka olis voinut ajatella, että tähän valitaan joku ihan hirveä mörkö, siis tähän ennen kuvaan. Nyt kato, tässä on sellainen riski, että meitä kahta ei erota ollenkaan toisistaan. Joo, no se ei tule olemaan mikään ongelma. Ei tietenkään. Eli aluksi katsojille esitellään hänet, jonka kroppa on läpikäynyt ainakin pari synnytystä ja lopputuloksesta päätellen aika rankan elämän. Sitten hän ottaa ihmevoidetta purkista, sipasee sitä pintaan ja tadaa! Jälkeen kuvassa keikistelee meikäläinen. Joo, paitsi että tässä jälkeen kuvassa on hän. Siis what? Joo. Siis what? Siis eihän tuossa ole mitään järkeä. Siis, kuka siinä ennen kuvassa on sitten? Sinä. Siis what? Siis tää tuli nyt ihan puskista. Mä oon pahoillani, mä luulin, että tää on kaikki käyty etukäteen läpi. Hei! Mä oon valmis tekemään uhrauksia, jos mä pääsen siihen jälkeen kuvaan. Mä oon valmis pudottamaan mun painoani ajamalla itteni kaljuksi. Joo, no Hei, se ei ole tarpeen. kuuntele loppuun. Tähän tarjoukseen sisältyy myös kulmakarvat, kainalot ja niin sanottu puttausnurmikko. Joo, no se ei todellakaan ole tarpeen. No mä halusin vaan näyttää, että asennetta löytyy näihin hommiin, toisin kuin tältä toiselta hutsulta. Hei! Hei, okei, mä ymmärrän, että nuorille tytöille halutaan tarjota realistisempaa kuvaa, mutta siis oikeesti, come on! En mä ainakaan ostais mitään tuotetta, mitä tämmönen jostain ojan pohjalta ongittu monni yrittäisi pärställään markkinoida. Anteeksi, miksi sun pitää olla noin ilkeä? Tervetuloa mallibisnekseen, biats! Täällä vaan kovimmat muijat selviytyy. Hei, mä oon keikutellut itteni niin monella auton konepellillä, että mä oon ansainnut paikkani huipulta. Okei. No se on varmaan itse asiassa parempi, että perutaan kuvaukset tältä päivältä. Odota, viimeinen tarjous. Jos mä pääsen siihen jälkeen kuvaan. Mä oon valmis ampumaan roomalaisen kynttilän mun paljaiden pakaroitten välistä. Ei.